Onhan tämä sellainen kerran elämässä tilaisuus päästä starttaamaan ihan uutta biojalostamoa. Kun aikanaan näin tämän työpaikkailmoituksen, niin tuli heti sellainen fiilis, että tähän kelkkaan on pakko päästä mukaan. No, tällä hetkellä seisotaan tässä meidän säiliöalueen edessä. Ja meillä on rakennustyöt kovaa vauhtia käynnissä. Laitos starttaa ensi kesänä. Ja meidän mäntyöljytislaamo tulee olemaan kapasiteetiltaan merkittävä. Itse asiassa maailman kolmanneksi suurin mäntyöljytislaamo. Prosessi itsessään koostuu muun muassa erilaisista tislausyksiköistä ja lopputuotteet tulee menevään kestävää kehitystä tukevien tuotteiden valmistukseen. Nyt olisi Fintoilin huipputiimissä työpaikkoja tarjolla. Meillä on tosi avoin ja dynaaminen työyhteisö ja ihan mielettömän hyviä työkavereita. No oli tehtävästä mikä tahansa meillä Fintoilla, niin mä voin luvata avoimen ja kannustavan organisaatio. Ja erityisesti tietenkin innostava ilmapiiri, koska se on vähän niin kuin automaatio, koska on näin uniikki hanke käsillä. Fintoilin koko liiketoiminta-idea ja se ajatushan on rakennettu oikeastaan kestävän kehityksen sydämeen. Eli me valmistetaan uusiutuvista raaka-aineista uusiutuvia tuotteita. Tässä saa työn puolesta myös olla mukana rakentamassa parempaa tulevaisuutta ja parempaa maailmaa. Olen viihtynyt Fintoililla ihan todella hyvin ja kun aloitin täällä työt niin koin olevani tosi tervetullut mukaan porukkaan. Täällä on myös sellainen mentaliteetti, että jos tarvitsee apua tai tukea, niin sitä ihan varmasti saa. Me Fintoililla toivotaan tänne porukkaan mukaan sellaisia oma-aloitteisia ja työhön tarttuvia ihmisiä, jotka olisi positiivisia ja hyvällä asenteella varustettuja. Ja mielellään vähintään yhtä innostuneita tästä hankkeesta kuin me. Kaikki mitä me tehdään lähtee laadusta. Me panostetaan turvallisuuteen ja me halutaan olla täällä paras työnantaja ja painolla aina musiikkia kohti.